Mikä on sun lempiväri tai lempivärit? Lempiväri on liila. Mistä sun työura alkoi? Sanomalehti Kalevasta, mä olin siellä. Itse asiassa ihan ensimmäisiä juttuja, mitä mä tein sinne, oli mä tein kirja-arvosteluja Kalevaan. Joo. Kuljetko julkisilla vai omalla autolla? Omalla autolla, mutta sitten joskus mä menen metrolla Savatetunnille Sörnäisiin. Okei. Okay.